Kaksi! Hei, huono. Noin kaksi! Riknissä saalistavilla pedoilla, kuten leijonilla, on huomattavasti parempi Mahdollisimman tyypillistä, että eläviin verrattuna. Suuri ja vahva leijonauros suojaa naaraita, pentuja ja saalistusalueita, joita lauman naaraat saalistavat. Naaraat hajaantuvat ja hyppivät mahdollisimman lähelle saalista. Ne veti oikein kunnon showta. Mitä niillä on vaadittu tehdä ne? Siellä on pentuja tuolla toisella. Pieni pentu. Näkyy vielä. Herra Jumala. Erilaisia saalistustekniikoita. Mamma mia! Tappelulla on suuri merkitys. Jäsenet syövät aina ensin kaadetusta saalista ja kukin yksilö voi ahmia kerrallaan 30 kiloa. Vasta kun nämä lauman jäsenet ovat kylläisiä, nuoremmat saavat osansa saalista. Nuoret urokset ajetaan pois 3 vuoden iässä ja ne liittyvät muiden urosten. Oh no, mun just kännykän pois. Se on niin hyvä. Laita merkille leijonauroksen harja, se symboloi voimaa. Mitä pidempi ja tummempi harja on, sitä houkuttelevampana leijonanaarat pitävät urosta. Harja myös suojaa muiden leijonaurosten puremilta ja toimii kylmäeristeenä. Nyt kun tulee aukio, niin tulee sika. Suojattujen alueiden, kuten kansallispuistojen ulkopuolella, leijonat ovat useimmiten voimakkaan vainon kohteena. Tämä johtuu niiden ajautumisesta konfliktiin ihmisten ja karjan kanssa. Lisäksi leijonien luontainen elinympäristö pienenee jatkuvasti, koska ihminen ja karja tarvitsevat lisää tilaa. Afrikkalainen leijona on luokiteltu uhanalaiseksi, siksi sen metsästys on kielletty tai sitä säännöstellään useimmissa afrikkalaisissa maissa. Ai, tossa on noin. Tuolla alla. Molemmat vaanii tuolla.